JJK Jyväskylän saldo kakkosen C-lohkossa on tällä hetkellä 16 voittoa, 3 tasapeliä eikä yhtään tappiota. Päävalmentaja Toni Lehtinen, mikä on tämä huima vaakaliidon salaisuus? No, varmaan ensimmäisenä tulee ehkä sellainen sitoutuneisuus niin kuin, mieleen, että tietynlainen semmoinen yhteishenki, yhteisöllisyys jopa siinä ympäristössä ja sitä kautta sitten niin kuin meillä on totta kai meillä on hyvät pelaajat ja mulla on aivan mahtava staffi ja sitten kun se kaikki tekeminen on ollut aika sitoutunutta ja päämäärätietoista jopa niin sitten on mahdollisuus niin kuin hyvään suoritukseen ja nyt tällä kaudella niin se on kyllä niin kuin tuottanut tavallaan tulosta. Mutta kyllä mä uskon, että se sitoutuneisuudesta kautta se hyvä harjoittelu ja tavallaan puhutaan kliseisesti jo laadukkaasta arjesta, niin mutta kyllä se on kuitenkin kaiken peruste ja siinä me ollaan mun mielestä niin kuin onnistuttu ja pelaajat tietysti etunenässä siinä niin kuin isossa roolissa, että ovat heittäytyneet ja ottaneet niin kuin haasteen vastaan. Saldo siinä sarjataulukossa näyttää kyllä aika mykistävältä, mutta kun katsoo tuloksia, niin sieltä ne murskavoitot puuttuvat, ellei nyt 4 maalivoittoa lasketa murskavoitoksi. Onko tällä jokin merkitys? Ovatko esimerkiksi nämä tiukat pelit opettaneet voittamaan vai onko tässä jokin pelitavallinen tausta kenties takana? No siis kaikki pelithän on lähtökohtaisesti niin kuin vaikeita ja sitten tavallaan se ehkä joissain tapauksissa se vastustajan lähestyminen siihen peliin niin vaikuttaa siihen. Me ollaan jonkun verran jouduttu kautta päästy pelaamaan niin kuin matalaa blokkia vastaan, mikä tietysti on aina niin kuin haastavaa ja toisaalta on myös ollut niin kuin, on ollut hyviä jengejä vastassa, ketkä on niin kuin organisoidusti pystynyt puolustamaan ja tehnyt tavallaan sen murtautumisen ja maalinteon niin kuin hankalaksi ja toisaalta sitten taas se on ollut semmoinen niin kuin iso teema tietysti meillä läpi koko kauden, että jos nyt jotain asiaa niin kuin ollaan harjoiteltu, niin on siellä ollut siellä yläalueella pelaamista, että en mä niin kuin näe mitään sellaista niin kuin, miksei ole tullut 6-0, 7-0. Ne pelit on ollut niin kuin omanlaisiansa ja siinä on se, mitä me ollaan saatu niin kuin, aikaiseksi. Miten analysoisit joukkuettanne, sen rakennetta? Ainakin oman silmään se näyttää kotimaiselta, suht nuorelta ja aika paikalliselta. Meillä on joukkueessa, se oli oikeastaan ensimmäisiä asioita, mihin mäkin kiinnitin huomiota silloin, kun tuota joukkuetta rupesi niin kuin kattoon, että meillä on itse asiassa aika hyvä ikärakenne siinä, että meillä on muutama tosi kokenut pelaaja ja sitten meillä on muutama pelaaja, ketkä on niin kuin parhaassa iässä ja sitten meillä on muutamia pelaajia, ketkä on niin kuin tulossa sieltä nuoria talentteja. Et siinä on, niin kuin, siinä on hyvä sekoitus tavallaan niin kuin vähän kaikkea ja tietysti paikallisia pelaajia paljon, että se on niin kuin iso osa seuran identiteettiä on jo se paikallisuus siinä ja se yhteisöllisyys siinä ja tavallaan se mahtava juniorityö, mitä JJK tekee, niin tuottaa hedelmää koko ajan ja on myös niin kuin äärimmäisen tärkeä asia niin kuin tulevaisuuttakin ajatellen, että meillä edelleen niitä omia jätkiä tulee sieltä putkesta ulos. Niin, tuohon kilpailulliseen tulokseen nähden, niin JJK:n kokoonpano näyttää myöskin siinä suhteen poikkeukselliselta, että sieltä puuttuvat ulkomaiset palkkasoturit ja tällaiset liigasta tulleet jäähdyttelijät. Niin, se ulkomaalaisuus, ei se ei ole niin kuin mikään ehdoton ei meille missään tapauksessa, mutta edelleen mä niin kuin veton siihen, että meillä on vahva usko siihen niin kuin omaan juniorityöhön ja tavallaan se niin kuin nojaa hirveän paljon meidän toiminta siihen identiteettiin, että meillä olisi mahdollisimman paljon pelaajia siitä
siitä omasta takaa ja omia pelaajia ja sitä kautta me pystytään sitä yhteisöllisyyttä myös niin kuin tavallaan kasvattamaan ja rakentamaan. No, entä sitten, jos katsotaan vähän tulevaisuuteen, jos ja kun tuo nousu tulee, niin tuleeko se oikeastaan kreivin aikaan nyt, kun Palloliitto julkaisi sarjajärjestelmän uudistuksen, joka luo uuden sarjatason ykkösen ja kakkosen väliin? JJK:han pääsee tässä tavallaan sitten vähän ohituskaistalle, jos tänä vuonna nousu tulee. Niin, no, mun täytyy sanoa, että ymmärrääkö mä sitä vielä itse ihan täysin. Sen verran mä ymmärsin, että sille ei ole vielä annettu sille uudelle sarjalle nimeä. Mutta joo, kyllähän se niin kuin, jos mä nyt olen oikein tämän sarjauudistuksen ymmärtänyt, niin varmaan mitä tulee tapahtuu, niin sarjat tulee itse asiassa olemaan tasaisempia. Tavallaan ehkä tietyissä peleissä tasoero, varsinkin kakkosdivisioonassa, on ollut ehkä vähän iso. Tavallaan ne kilpailulliset pelit tulee olemaan tasaisempia, se sarja tulee olemaan tasaisempia ja pelit tulee olemaan niin kuin tiukempia, mikä tietysti niin kuin valmistaa jo pelkästään urheilulliselta puolelta, jos ajattelee, niin joukkueita kuitenkin sit sen mahdollisen seuraavan sarjan nousuun paremmin, että siellä on niin kuin tiukka sarja alla ja tietysti sitten, mä nyt en hirveän paljon siihen finanssipuoleen niin kuin ota kantaa, mutta että varmasti se niin kuin tietynlaista vakautta pystyy tai tarjoaa seuroille ja semmoinen hissiliike ehkä vähenee vähän. Ja sitten toisen kerran vielä, jos ja kun se nousu tulee, niin miten sinun mielestä JJK:ta pitää vahvistaa, jotta se pärjää ykkösessä? Niin. Nousu tietysti on ollut niin kuin seuran tavoite ja ennen kaikkea se on ollut pelaajien tavoite, mikä on niin kuin kaikkein tärkein asia. Mutta tietysti se, että se on myös seuran tavoite, tarkoittaa sitä seuraa on silloin niin kuin valmistautunut jo siihen ykkösen niin kuin vaatimuksiin edelleen identiteetistä kiinni pitäen niin kyllä se varmasti aika maltillinen tulee olemaan. Mä uskon, että meillä on niin kuin iso osa pelaajia, ketkä pystyy kilpailla myös ykkösdivisioonan tasolla. Tarviiko jotain hankintoja, niin sitä pitää sitten miettiä, jos nousu tulee. No entäs tähän loppuun sitten taas kolmas jos ja kun puhutaan hiukan Jyväskylän olosuhteista. Miltä ne näyttävät sinun silmin ykkösessä pelaamisen suhteen? Monella paikkakunnallahan on stadionprojekteja menossa. Onko Jyväskylä jäämässä jälkeen? No, se on tietysti tärkeä niin kuin asia ylipäätänsäkin, nuo olosuhteet. Kesäolosuhteethan Jyväskylä itse asiassa on niin kuin tosi hyvät. Mut kyllähän me niin kuin vähän laahataan perässä talviolosuhteiden kanssa. Ja miten se niin kuin mahdollistaa se harjoittelun sitten talviaikana, mutta kaupunkihan on nyt reagoinut siihen ja meille tulee uusi halli siihen, mikä on tavallaan niin kuin äärimmäisen tärkeä asia myös sit, jos ajattelee tätä meidän juniorituotantoa ja nuorten pelaajien mahdollisuutta kehittyä, niin se on tosi tärkeää, että me myös pystytään päivittämään meidän talviolosuhteet sille tasolle, että me pystytään kilpailla ja positiivinen asiahan tässä on se, että se on niin kuin tulossa siellä. Et me ollaan tähän asti, seura on tähän asti pystynyt tekemään tietyn tasosta työtä olosuhteista riippumattakin, ja nyt me tiedetään, että ne on niin kuin jopa parantumaan päin, niin se on tietysti positiivinen asia. Selvä juttu. Kiitoksia JJK Jyväskylän päävalmentaja Toni Lehtinen, ja me toivotamme jyväskyläläisille tsemppiä loppukauteen. Muutama piste vielä tarvitaan. Kyllä, niitä tarvitaan. Kiitoksia. Kiitos.